Aloitetaan F1 25 ura. Jengi on kysellyt multa paljon tätä formulaa, joten nyt kokeillaan tätä. Ja jos te tykkäätte tästä uraideasta, niin kertokaa siellä YouTubessa kommenteissa, niin mä tiedän, että jengi haluaa katsoa. Ja totta kai te tiedätte, että mulla ei ole ihan kauheasti aikaa formulaan, koska NR on se mun ykkösjuttu. Niin mä teen tämmöisen minisarjan. Ja idea on mennä Ferrarille Lewis Hamiltonin kakkoskuskiksi ja auttaa Hamiltonia voittaa 8. mestaruus. Okei, te tiedätte Hamilton, Ferrari. Jos niinku yhtään ootte mua seurannut tässä vuosien varrella katsonut mun formula-juttua, tiedätte. Ferrari mun lempitalli, Hamilton mun lempikuski. Mun mielestä Hamilton ansaitsee se 8. mestaruuden, joka olisi eniten kaikista formula-kuskeista. Ja mä autan sen saamaan se. Okei? Eli driver career, mennään tonne Hamiltonin kanssa suoraan formuloihin. Tosiaan tää minisarja, koska mun aika nykyään perheen isänä kesällä on erittäin rajallista. Joten homman nimi on se, että me vedetään 10 kisaa. Ja tähän meinaa sitä, että kaikissa kisoissa pitää onnistua. Ei saa tulla epäonnistumisia, koska jokainen epäonnistuminen niin korostuu tässä 10 kisan kaudessa. Mutta chatissa, mitä ratoja te haluatte? Radat tälle kaudelle. Australia, Japani, Saudi-Arabia, Monaco, Espanja, Kanada, Britannia, Unkari, Monza ja Brasilia. Eli tässä on ratoja, mitä mä itse tykkään ajaa, ja tässä on ratoja vähän mitä chatistakin tuli kommenttia. Ja Unkari on täällä, koska mä menen sinne tänä voi katsoa formuloita, niin ihan fiilisrata. Mä oon aika ekspertti näissä peleissä, tai ainakin ajanut enemmän, niin mä en tarvi mitään apuja. Eli ilman apuja mennään. Täällä mennään autenttista settiä. Difficulty, eli vaikeustaso. Mähän en oo tässä pelissä kokeillut vielä pelata, mutta yleensä mulla on niinku 110 on maksimi, niin yleensä mulla on niinku 100 plus miinus. Niin aloitetaan 100 ja ihan niinku ekoista sessioista jo huomaa, että ekoista treeneistä huomaa, että onko toi hyvä vaikeustaso vai ei. Weekend structure otetaan tänne shortti-aikaa jo, eli 1 aika jo sessio aina ja 50% kisa. Maksimimäärä vaan safety careja ja red flageja, niin sit tulee tosi paljon muuttujia kisoihin ja vaikka mä ajasin ekas mutkasi johonkin seinään, niin mä voin vielä taistella sieltä jollain safety carilla. Tää player faults on mielenkiintoinen, eli kuinka paljon kuinka helposti sun auto voi hajota. Tehdään niin, koska tää on minisarja 10 kisaa, että auto ei voi kokonaan hajota. Eli mä en missään kisassa joudu keskeyttää siitä, että mun auto hajoaa, mutta laitetaan standard, joka meinaa sitä, että mulla voi tulla kuitenkin vikoja autoon. Official teams only. Niin tässä uudessa formulassa on tää Formula-leffan auto, joka on tulossa ja sit jotain. Onpa outo. All driver icons, choose driver icons. Mua kiinnostaa vaan, että ketä täällä pelissä on ikoneina. Onko Kimi Räikkönen? Häkkinen on. Senna, Schumacher. Jos Formula niinku olisi se ykköspeli, mistä mä tein kontenttia, niin mähän tekisin My-tiimiä ja mä laittaisin kaikki nämä legendat inne. On tässä fiilistä. NR voisi ottaa mallia. Täällä on siis F1 eSports-mestareita, niin sä voit laittaa kareeriin kuskeiksi. Kuvittelen nyt, kun mä voisin NRissä, siellä olisi Tammenpää. Bea Pros valmiin. Joo, mennään nykykuskeilla vaan, koska me pelataan tosiaan toi 1 kausi. Ja Custom Driver. Hypätään Hamiltonin tallikaveriksi. Nyt on vähän... Nyt ei oikein näytä multa tää henkilö tässä, niin lähdetään muuttamaan. AI on tosi heikko tässä pelissä. Onko oikeasti? No mut okei, lähdetään testaa 100 ja sit se voi nopeasti nostaa, jos haluu. Niin tää on tää Jarno Opmierin naama, sekin on tässä pelissä. Jarno näyttää ihan vähän multa ehkä. Pitäisikö vaan ottaa se? Eihän sillä nyt oo silleen väliä. Meidän ukolla kypärä koko ajan päässä, niin... Tää näyttää vähän multa, eikö niin? Otetaan tosta noin. Close enough. Country. Totta kai Finland. Nimi. Erik. Tammenpää. Let's go baby. Ja Eki lyhenne. Ja numero 25. Niin kuin aina. Mun syntymäpäivä ja aina ollut mun numero. Eki, mikä on sun suosikki rata? Mä oon tykännyt Montrealista. Montreal, Silverstone, Brasilia. Kypärä. No kyllähän kypärä pitää olla kondiksessa. Ei, toi on ihan pähä. Mennään tuolla. Victory Call. Mä en tiedä paljon voittoa meillä tulee tässä näin, koska jos on ikinä tilanne, että Hamilton voisi voittaa ennen mua, niin mehän väistytään edestä pois. Sehän on se idea. Me ollaan niinku Bottas, Barrichello. Se on niinku meidän inspiraatio. Ja totta kai sarjaidea Hamilton mestariksi, niin Hamilton tallikaveriksi. Täytyy sanoa, että Hamiltoni on aika disrespectattu tässä pelissä 88 rating. 7-kertainen maailmanmestari. Ai, en dikkaa. Minä ja Hamilton, kattokaa nyt. Ai. Mitä? Agentti?
sorry it took so long. You know what these legal types are like? Yes sir, no sir. Here's 80. Anna se Fefe-sopimus siihen. Dominate your teammate. Dominate your teammate. Hei. No. Sä et ymmärrä mikä tää homma nyt on. Mä ajan sen Verstappenin helvettiin sieltä kärjestä, niin Hamilton tulee takana ja poimii ne hedelmät sieltä. Jos tästä nyt tapahtuu niin, että jengi tykkää tästä formulasta niinku ihan sikana, ja vaikka me vedetään tää yksi kausi ja tää on ihan superjeesi, jengi on ihan haipees, niin me voidaan kyllä jatkaa tätä. Tai jatkaa jollain uudella sarjalla sitten. Nyt ollaan vähän rikkaammalla puolella kuin NRin ulkojäällä. Joo, tänne ei niinku noin vaan päästä. Ferrarin ratti. Katsotaan tallitilanne. Eli ekalla kaudella meidän pitää voittaa mestaruus. Ja tässä on ehkä se haastavin asia tässä, että mehän ollaan niin kuin Mersunkaan aika tasoissa, mutta McLaren on ihan ylivoimainen. Jos olette oikeat formulaa seurannut, niin näinhän se on mennyt. Red Bull kakkosena. Me ollaan neljänneksi paras tiimi niin kuin aika selkeästi. Et meidän pitäisi niin kuin kaudessa saada tää auto niin kuin, ensinnäkin voittaa kisoja ja sitten päästä tuonne parhaimmistoon. Meillä ei taida vielä olla. Tuolla oikeassa yläkulmassa näette pisteitä, mitä meillä on käyttää näihin upgradeihin, mutta meillä ei vielä ole niitä, niin me ei voida vielä kehittää tätä autoakaan, mutta se on kaikille sama. Tässä on pelin ratingit. Verstappen ihan ylivoimainen ykköskuski, Norris 90, Leclerc 91, Free Agent. Mä tulin Leclerkin paikalle mun 65 ratingille. Russell, Sainz. Siis tää on mun mielestä ihan vitsi, että Sainz on 2 kokonaisuutta korkeampi kuin Hamilton. Siis niinku mikä tää logiikka on. Piastri on 87, joka johtaa tällä hetkellä MM-sarjaa. Nämä ratingit on vähän ehkä laitettu vihkoon, mutta eiköhän mennä eteenpäin ja mennään ekaan kisaan kohta. Mikä muuten Ekin lempi F1-kuski? Eiköhän se aika selkeä tämän sarjan ideakin perusteella. Lewis Hamilton. Kimi on niinku ylivoimainen all-time lemppari. Kyllä pieni osa lähti sydämestä, kun Kimi lopetti uransa, mutta Hamiltonin kelkas mä oon ollut tässä näin. Siellä jengi kattelee. Kello on nopea auto. Missä mä oon? Klikke. Mä oon ihan porukan ulkopuolinen. Siellä. Ujo poika. Ei hätää Hamilton, nää muuta jotain pois radalta. No niin, ja ensimmäinen kisa Australiassa. Kiva päästä ajamaan vähän, katsoa millainen tää peli on. Eiköhän mennä askiin. Kimi oli boss, radiot ihan parhaita mitä klippejä löytyy. Ja sit se aikojen Monaco-momentti, kun kävelee vaan ryppään jahdilla. Ihan uskomatonta. Sääennustus. Kisassa 18% chanssi sateelle ja aika olisi 1%. Okei, eli todennäköisesti mennään aika kuivalla kelillä. Ja nyt pitää oikeasti saada hyvä startti kaudelle Hamilton, eikö niin? Ja vaikka tää on kakkoskoski ura, niin totta kai mä yritän ajaa itselleni absoluuttisen niin kuin, tai parhaita tuloksia, mutta ehkä se pointti tässä nyt on se, että jos Hamilton on vähän, jos mä pystyn vähänkään millään tavalla ottaa Hamiltonia, niin se pääjuttu tulee olemaan ottaa Hamiltonia. Okei, pilttuus ollaan Ferrari. Mitä äijät? Onks kiva saada uusi kuski tänne näin? Oho. Ja siis auton säädöistä sen verran, että ihan ajankin säästämiseksi mä en kato näitä yhtään. Siis en yhtään. Mä menen näillä default setupeilla. Se on vähän hitaampaa kuin katsois näitä ite, mutta näistä voi nää on yleensä ihan ok kuitenkin. Increase top speed. Australiassa tarvii paljon suoranopeutta, niin otetaan tosta noin. Eikä mennä radalle ensimmäistä kertaa meidän formula-uralla ja katsoo miten tää lähtee. Täällä on heti track acclimatization, eli radan niinku opettelu. Ja formuloissa menee niin, että treeneissä sä saat erilaisia tämmöisiä treenihaasteita, ja sit kun sä saat näitä läpi, sä saat noita pisteitä, mitkä näkyy oikeassa yläkulmassa, jolla mä voisit kehittää mun auto. Mennään yleensä aina tuolla flying läpillä päästään suoraan tekemään näitä, mut nyt on eka kerta kun mä lähden pilttuusta, niin drive out. Okei, mulla on täällä ihan väärät nämä asetukset muuta. Joo, ja mun pitää niinku, nyt tosiaan mä en oo ajanut formulapelejä nyt vuoteen. Mulla on taas tää mun vanha ratti. Mä painoin kytkintä eikä jarrua, ei jumala! Painoin kytkintä. Ei oo totta. Okei, mennään nyt häntä koipeen. Okei. Mä en siis käytä noita flashbackkejä ikinä. Mä teen sen heti nyt selväksi, että jos tulee noita, niin mä en käytä flashbackkejä. Ainoa milloin mä käytän flashbackkejä on se. Tässä pelissä voi siis skipata taaksepäin. Mut mä en käytä niitä, koska se on bullshittia. Mä käytän niitä vaan silloin, jos tulee joku bugipelistä tai jotain. Hei, mut mä oon ajanut pari vuotta nyt setupilla, missä on vaan 2 poljinta, jarru ja kaasu. Ja nyt mulla on toi saakeli kytkinkin tossa, niin näitä voi käydä. Okei. Hotcharkin selvisi pidemmälle. No niin, uusi yritys. Nyt painetaan oikeesti sitä jarrua sen ekaan musta.
Ei tää nyt kauhean hyvä tää. Okei, no lähdetään pikkuhiljaa rakentaa. Tosiaan, teidän pitää ymmärtää, että tässä on ollut breikki, niin se confidence tulee formulakuskille niinku pikkuhiljaa. Ei voi heti olla vauhissa. Mä oon pitänyt aina itteni ihan okona tällä radalla, ja mä oon ehkä formulapeleissä ajanut tätä rataa eniten, koska tää on niin usein aina eka kisa, mikä ajetaan. Ja mä en aina pääse näitä formulajuttuja niinku loppuun, kun mä aloitan nää, niin, mut se Australia tulee yleensä niinku aina kuitenkin ajettua. Onpa niinku huonon tuntunen auto. Ei niinku yliohjaa sikan, ei oo balanssi. Onks tää tämmönen realistinen Ferrari? Tää on ärsyttävää, kun sä teet näitä haasteita. Niin sit noi tiiäksä, sun tavoitteet tulee tohon keskelle rataan. Ei jumal, noniin. Joo, kyllä tässä on vähän duunia ennen kuin me mennään sinne aikaan, joihin täytyy sanoa. Mut kyllä se tästä lähtee. Mä nyt oon ihan niinku sunnuntai-ajellut täällä. Siis, miten tää on näin kauhea ajettava tää auto? Oikeesti. Ei se vaadi kuskilla kuin 2 kierrosta, niin ruvetaan syyttelemään jo niinku vehkeitä eikä omia taitoja. Näin se on. No, saatiin tää läpi, mut mennään kyllä heti vaihtaa auton setupia. Balanssi tosta. Ja sitten no kokeillaan vaan ihan perusbalanssi, katsotaan miltä se tuntuu. Mennään kokeilemaan race strategy. Mä kyllä luulen, että mun kierrokset on tällä hetkellä liian huonoja, että mä saisin näitä läpi, mutta suoraan syvään päätyyn, niin hyvä tuli. Se voi olla oikeasti, että mä laitan tästä mediumit alle hard sijasta setup-balanssiin, niin yhtäkkiä tuntuu ihan erilaista. Ei, mä jotenkin nyt on linjat hukas. Mä menen liian kovaa sisään, mulla ei pysy niinku vauhti ton mutkan aikana yhtään. Toi vaikeustaso pystyy aika hyvin verrata siihen, että miten näissä treeneissä pärjää ja miten näissä kaikissa haasteissa pärjää, niin tällä hetkellä niin tää on aivan niinku katastrofikierros ja mä oon sekunnin edellä delta-aikaa. Näette oikeasti yläkulmasta, mitä tää peli antaa mulle, että mun pitäisi ajaa. Et voi olla, että pitää kyllä aikaa joihin vaikeustasoa nostaa tosta huntista. Mut nyt rupee niinku, eihän mä nopea enää, tai eihän mä nopea millään tavalla, se nyt on ihan selkeä, mutta tässä rupeaa olemaan niinku jotain järkeä tässä ajamisessa silleen, että suht tasaisia linjoja ja ei olla hiekalla joka toisessa mutkassa. Alright, sitten mulla oli vielä 1 tommonen treeni jäljellä. Hämitto, vähän kyytiin nyt, jos sä haluut sen mestaruuden, niin et sä voi niinku, mä vedän tommosia kierroksia, että sä voi olla sekunnin perässä. Chatissa puhuttiin aiemmin, että tässä pelissä on tosi huonot tietokoneet, niin pitääkö toi oikeasti laittaa 110 toi vaikeustaso? Tire management. Otetaan softeilla tire management tähän. Eli ja tosta näkee just, noi tulee sen, mitä enemmän ajaa, niin noi niinku tulee kondikseen, että noi jarrutuspaikat ja nää. Mä en oo ikinä mun elämässä, vaikka mä ajan ilman apua, niin mulla ei ikinä ollut jarrutus niinku spotteja. Mä en kato mitään, että tossa on 100 metrin jarrutus tai tommonen jarru. Mä painan siinä. Mä menen kyllä ihan fiilikseen. Räikkönen sanoi joskus haastattelussa, että se on vaan hidasta, kun saat ajan luotaisesti. Et sä mitään jarrutuspotteja tarvitse. Mut monihan nykyään varmaan. Hei Hatchar, hei! Lähetäänkö testaa jo treenissä? Mä tuun tästä sisältä. Joo, sä jäät sinne niin. Average tire wear. Noniin, eiköhän se on hyvä. Hei, vedetään vielä aikaa jo simulaatio, niin mennään sitä aikaa jo. Laitetaan vaikeustasoa ylöspäin, vedetään treeneistä tosiaan aikaa jo treeni, eli ihan niinku aikaa jos oltais. Ja katsotaan vähän meidän vauhtia, miltä tuntuu, kuinka nopeita kautta hitaita me ollaan tietokoneihin verrattuna. No mä en uskalla suoraan laittaa 110, mutta jos me laitetaan vaikka 105, käydään vetää aikaa jo settiä ja katsotaan miltä homma vaikuttaa. Treenihaasteet on tehty, sitten mennään vaan omaa ajoa, eli täältä softit, ehdottomasti softi alle. Ja ei kun radalle. Okei, nyt ajatuksella. Mä selostan oikein. Tää eka mutka 5 aika-aikainen sisäänkääntö. No ja pitää vauhi kaasu, just näin, hieno. Sitten leveäks täältä, just näin. Otetaan ulkolinja 8. Ja tässä vaihdetaan 3. Aika-aikaisin jarrutus. Meni ehkä liian aikaisin, mutta yritetään pitää vauhti, joka ei nyt pysynyt kauhean hyvin. 4 short shifti ja yritetään mahdollisimman paljon linjaa hakea täältä. Sitten vaan tää mutka menee täysiä. Tähän ehkä 6 tai 5 sisään. Nopeasti tosta pitäisi saada 6 vaihettua. Tosta saa tosi paljon enemmän aikaa vielä irti. Tää 8. Ja tää on ehdottomasti se. Tää on pakko olla 7 tää koko mutka. Eli 7 sisään. Pitää 7. Itse asiassa toisessa mutkassa pitää kyllä vaihtaa 6. Voiko se olla niin, että siis 7 sisään ja sitten vaihtaa 6 siihen toiseen? Ja nyt meni. Se oli tohon mennessä ihan ok kierros.
Tää vitosella. Täysiä. Ulkolinja kolmosella tää koko mutka. Tässäkin pitäisi pitää vaan vauhtia mahdollisimman paljon. No tää oli puoleen väliin ihan hyvä jo. Seuraava osuja nappi. Jes, eikä mennä aikaa jo. Katsotaan sitä 105 vaikeustaso vielä. Mä en nyt ajan oikein yhtään hyvää kierrosta, mutta vähän noista ajoista kuitenkin silti tietää, että kuinka kaukana kautta lähellä me ollaan. Niin, tiedätkö tää, että mulla on 105 vaikeustaso, mä oon praktisesti toinen. Ihan käsittämättömän huonolla kierroksella loppujen lopuksi. Mä haluan ehkä mieluummin, että tää on liian vaikea kuin liian helppo. Mä voisin kisaan kuitenkin vaihtaa sen. 110 maasta. Okei, no mennään 110. Jes. Eli vaikein mahdollinen vaikeustaso. Se on ilmeisesti vähän helpompi tässä pelissä kuin ollut edellisessä. Uran ensimmäinen aikaa jo. Ai jettä. Mä en niin kuin... Sarjan idea on totta kai auttaa Hamiltonia mahdollisimman paljon, Hamiltonille mestaruus, mutta aikaa jos sitä nyt ei voi auttaa millään tavalla. Et aikaa jos on niinku every man for himself, niin sanotusti. Ja tosiaan nyt kun mennään aikaa ja kisaa, jos on seinäs, jos tulee kolareita, sit tulee. Mä en ota niitä takas. Niin, 3 settiä uusia softeja, eli me 3 kierrosta saadaan. Ja lähdetään nyt pikkuhiljaa rakentaa, eli eka kierros, niin yritetään vaan saada semmonen perusvarma hyvä aika. Okei? Ei revitellä liikaa. Sitten me voidaan siitä... Me saadaan se yksi hyvä perusvarma aika, niin sitten me voidaan siitä lähteä rakentamaan. Joo, yksi mutka pilastan kierroksi. Mut muuten ihan ok. Eihän tää nyt kauhean korkealle varmaan pääse, mutta jonkunlainen startti kuitenkin. Poruka hännille, niin kuin tolla kierroksella kuuluukin olla. Noniin, lähdetään parantaa. Poruka hännillä taamempaa. Ai. Mut se johtuu siitä yhdestä mutkasta. Nyt toinen kierros paremmin. Ihan ok, mutta se meni paremmin se eka. Te voitte oikeasti yläkulmasta seurata tota mun tätä kierrosta verrattuna edellisen. Nyt tullaan tästä nätistä. 4 tästä näin. Nyt meni tääkin, mutta paljon paremmin. 20 edellä sitä ensimmäistä. Tää on 5. Hienosti sisään. Ja nyt pidettiin vauhtikin tossa. Loistava. Jes. 3,5 jo edellä. Ekaa kierrosta ja sekin oli kuitenkin ihan ok. Sisälle tosta noin. And we've been pushed down to P20. Meni vähän liian sisältä. Kyllä toi ehkä, toi on mulle vaikea. Mä en tiedä onko toi 6 vai 7. Mut hyvät näyttää. Yli puoli sekuntia edellä. No parempi, mutta ei ollut hyvä. Kyllä tässä on löysää vielä. Löysää on ainakin puoli sekuntia, viiva sekunti. Mutta se oli kierros. Me ollaan 15. Me ollaan 15, mutta tossa on parannettavaa kyllä vielä. Pitää vaan osua nappi. Eli Piastri 17 tasan kärjes. Paljon me ajettiin. 17,8. Siis jos osuu nappiin, niin me kyllä ollaan tossa noin. Alright, Amo. Vika aika ja kierros. Ruutu on 17, ei me voida perät lähteä. Tosiaan sekunnin parannuksella me oltais jo siellä top 5 noin. Viimeinen kierros. Kaikki tai ei mitään. Fokus vaan. Mä yritän nyt olla vähän hiljempaa tän kierroksen. No, parantuu ekan mutkan jälkeen, mutta on tossa löysää. Ja jes. Ei ainakaan virheet. Nyt mä en pudottanut 5, pidin vaan 6, mutta toi oli ihan ok. 2,5 parannetaan. Ja nyt tässä vaan lifti sitten. Näin sanoo chatti. Uskotaan siihen. Oli pakko laittaa 6, että käyn sisään tarpeen. Vihaan tuota mutkaa yli kaiken. Nyt mä liftasin vaan tossakin. Vähän leveäksi. No tää oli tällä praktisella tosi paikkaa ihan ok. 40 paransin, mut jos mä ajaisin niinku 10 kierrosta, niin tossa on kyllä taas toinen puoli sekuntia ainakin. 17.
Ei riitä. Ai, mikä debyytti oli Ferrarilla. Aivan katastrofi aikaa jo. 17, Hamiltonkin 9. Mitä täällä tapahtuu? Ei voi olla totta. Siis ennen kuin sanotte, että vaikeustaso on vaikka liian korkea, niin oikeesti mä jään Hamiltonista 40. Ja mä kyllä sanon, että tossa on toi 40 suht helposti. 17. Joudutaan taistelemaan. Pienet on kyllä erot, täytyy sanoa. Kärjes Verstappen 16.1. Mä jään paalusta vähän yli sekunni. Hamiltonista sen 3.40. Joo. Kaveri muuten porannut akkua kertaakaan kierroksessa. Mut eikö se hotlap tee se automaattisesti? Vai pitääkö tohon itse painasta overtakea vielä? Hotlap ei tee itse. Ei jumalauta. Joo, mut sun pitää painaa mutkia ulos tuossa vähän overtakea, niin tulee parempaa aikaa. Tää on ihan katastrofi. Eihän mä tulokas kuski formuloissa, niin ei tämmösiä kaikkia juttuja voi tietää. Okei. Eli toi antaa sit vielä paremman fiiliksen, että tossa ajassa on sit aika paljon enemmänkin löysää sitä overtakea, jos vielä tietyissä kohdissa pitänyt painaa itse. No, ei se mitään, hei. Tästä se lähtee. Pitää Hamiltoninkaan lähteä rakentamaan. Hamilton 9 ruutu. Mä oon 17. Pitkä on matka kärkeen, Mut Lawson on 4 ruutu. Mä en edes kattonut. Ocon 3 ruutu. Hulkenberg 7. Mä en edes kiinnittänyt itse asiassa huomioon muuta kuin Hamiltonia ja Paaluu, mutta tuolla on ihan käsittämättömiä nimiä tuolla top 5, top 10. Antonelli, vielä huonompi startti. About samanlaisessa, siis tulokas kuski myös samantasoisessa autossa. Niin kyllä me on nopeampi kuin Antonelli silti oltiin. Ihan valmiin radalle vähän visiiriin alasin. Mä nousin, just näin. Ja Inssi, sä tiedät, mitä enemmän mä saan kierroksia, sitä nopeampi mä oon. Et ei oo mitään hätää. Mä en nyt uskalla koskea fuel loadiin, koska mä en tiedä miten tää toimii tässä pelissä. Mä pidän ton defaulttina. Medium hardi one stoppi. Meillä on 2 mahdollisuutta. Me voidaan ehkä mennä... Mä sanoisin, että me aloitetaan hardeilla, koska mä tuun olemaan nopeampi kisan lopussa. Lähtisin silleen pikkuhiljaa vaan. Ja sit saadaan tokalle stintille mediumit ja sit laitetaan full push. Full hana. Eli me lähdetään ekat 16 kierrosta hardeilla, sit mediumit ja ei kun hanaa. Kyllä mä nyt pisteitä hei ainakin, mut varovasti. Mä en tosiaan käytä flashbackkejä, niin nyt fokus tähän näin. Renkaat lämpimiksi, mä lähden vielä hardipyörillä. Mä tuun varmaan olemaan aika hidas verrattuna botteihin alussa, mutta siihen nyt ei saa ylireagoida. Meillä on hardipyörät, se kuuluu asiaan. Pitää hakea sitä vauhtia tässä näin. Eka tämmönen parkkeeraus kanssa. Menes nyt Antonelli pois siitä. Ei! Ei, fokus nyt. Kauden avaus. Tästä se lähtee. Mun F1-ura. Ja sitä Hamiltonia, mutta tietenkin mahdollisimman hyvä startteri tähän. Overtake päälle. Vähän huono lähtö. Otas tuohon Alonso sisälle. Ei pitäisi olla mitään hätä. Just näin. Ei. Pysytään pois kolareista. Hei, Alonso vanha kettu. Mä pääsen tähän sisälle. Antonellinkin sisälle ei ehkä pääsis, mutta ei nyt vitti riskeera. Vitsi, Alonso vanha koira. Vähän huono lähtö, mutta ura eka startti, niin pitää olla vähän varovainen kuitenkin. Ja hardin renkaat, otetaan tien rauhassa. Tää kisa tulee meille niinku loppupuolella. Mielenkiintoista tulee olemaan näkemään meidän vauhti verrattu edes oleviin ja noihin medium-renkaisiin. Ylipäätään. Alonso ohi olisi kyllä pitänyt päästä startissa. Mä vähän liian varovasti meni. Pitäis vaan enemmän ottaa semmoista Verstappen-maista tyyliin noihin. Mielenkiintoista niinku, että kuinka kauas toi kärki karkaa meistä, koska täällä ei kyllä kauhean hyvää vauhtia pidetä. Ei 5 kierrosta menty. Okay, mate, that's Albon behind you. We want to keep them behind, please. It's critical for our race. Joo, ei Albon ottamassa ohi, ei. Okei, täällä on joku on tosi hidas nyt. Nyt on joku tosi... Onks toi Bortoleetto? Tai joku Haassi? Joku oli todella hidas tuolla edessä. Selkeästi varmaan jengi mediumitkin rupee nyt varmaan kuluu paljon enemmän kuin mitä mun renkaat on. Niin kohta vois ruveta pikkuhiljaa korottelemaan näitä asetelmia. Teammate status. Gap to your teammate ahead, 4.0 seconds. They're on old mediums. They're in 9th place. And the time last lap, 1 minute 22.1. Hamilton oli vieläkin 9. Eipä siellä nyt kauheasti kyllä kirkkaammin mene. Ei nyt rupee botitkin vähän taistelemaan.
Oho. No niin, nyt isketä. Alonso joutui nostaa ihan liikaa tuohon. Jarruille. Pikku Alonso. Työnnetään se vähän tolleen sivu. Tämähän on tää nykyajan ajotyyli. Tai tämmönen, mitä jengi ajaa. Nöyrästi vaan jengi pois radalta. Toi nyt oli aika chilli vielä tossa, mutta ei ollut mitään. Pikku puskuu vaan. Noniin, tästä se lähtee. Antonelli seuraava. Caution, caution. Keltainen lippu. Mitä on tapahtunut? Okay, be aware there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags. Kuka toi oli? Tsunoda. Tsunoda auto hajos. Clear. Duhani liukastelee täällä. Noniin. Tää kisa tulee meille päin kääntyy nyt. Ja nyt isketään tähän samaan kohtaan. Ei voi. Ei voi kyllä 3 rinnan mennä tähän. Pääsisikö mä sisälle iskeä tähän? Seuraava mutka. En ihan saa pitoa tarpeeksi. Hei, nyt chillii. Nyt hyvä ulostulo tähän, kun me taistele. Nyt mä saan loistava. Antonelli Imo. Ulko. Ja 2 auto ohi sama. Terve! Uusi Ferrari-kuski on täällä ja antakaa vaan tohon noin. Pikku kiva sieltä. Bye bye. Ja lisää. Kuka on seuraava? Nyt rupee löytymään. Ei nyt sitä itseluottamusta rupee löytymään. Jees! Joo, jumalauta. Joo, innostuin liikaa. Ei jumalauta ja siivessä damagea, älä jaksaa. Ihan hullu ohitus, mä rupeen innostuin. Ei, toi oli nolo. Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage. No mä tiedän, anteeksi. Joo, keltainen siipi. Älä nyt Alonso tuossa. No mut keltainen siipi ei oo paha. Tai ei tää tunnu niin pahalta. Kyllä mä hitaampi tuo oleen, mut... Toi oli kyllä sääli, koska mulla oli oikeesti... Rupes pikkuhiljaa... Vähän tulee kyytiin. Oh, mate, great stuff. You hit that target. That sets us up nicely. Ei, for the mä en rest pysty of this kääntymään. Mä en pysty kääntymään. Vitun Alonso. Ei... Joo, me vedetään täällä auton nyt sinne pysähdykseen asti. En mä oikein tiedä mikä muukaan taku tässä voisi olla. Mä voisin mennä heti vaihtaa. Alonso variko. Mä voisin mennä heti vaihtaa ja kokeilla jotain eri takuu. En mä tiedä. Ai vitsi mua harmittaa. Tästä olisi tullut niin hyvä kisa oikeesti. Ei juu, siis ihan. En mä voi näin. Mulla menee ihan liikaa aikaa nyt. Mulla olisi varmaan pitänyt tää heti ratkaisuja ottaa 2 stopin, mut nyt ei saa jossitella siitä. Mä otan mediumita kokeilla mennä loppu. Säästetään vähän pyörä. Box this lap. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap. Luulen, että mä laitan mediumit ja sit pitää toivoa jotain turva-autoa. Tai sit mä otan softit. Oisko et softi parempi? Tää on se riski, kun ottaa hardilla. Jos käy jotain, niin sit ei voi niinku paikata. Okay, 1 stop to go. Just 1 stop left in this strategy. Medium pihvi. Joo, mennään medium. Oi, uutta CPFF nyt sinä alle. Okei, musta tuntuu, että meidän pitää toivoa turva-auto. Se nyt on mitä se on. Mähän on kaukana tässä kisassa. Lawson auto. Turva-auto. Turva-auto. Saakeli kun turva-auto olisi kova. Hamilton varikolla. Lewis is in the pits now. Miten kauan mä pystyisin ottaa Hamiltonia tässä? Hei! FIA! Yellow flag ahead. Aika riskipaikasta toi Lawsonin auto jäänyt, vai mitä? Ei, se mitä? Siis nyt mä ajan ihan päin helvettiin oikeesti. Nyt mä oon hiljaa yhden kierroksen, mä puhun liian. Green flag. Päästään kisaamaan. Antonelli. No mut hei, Antonellihan on ihan samassa meidän kanssa. Se on vaan hardella, se menee kyllä loppuun asti. No niin, mut nyt saadaan hyvä vertailu. Mersu vastaa Ferrari, meillä on mediumit. Pari kerrosta etut. Antonelli uudet hardit. Mikä on paseero? Mä en vaikka mä autan Hamiltonin mestaruuteen, niin mä en tee semmosia niinku...
Mä en tee semmosia likaisia juttuja, että mä jään vaikka kierrokselle jälkeen ja vedän jonkun seinään. Mä en tee sitä. Mut sit mä ehkä mietin, että paras olisi se, että niinku samalla kierroksella mä voin tehdä vaikka mitä, mutta ei silleen, että mä cheesaan kaikki pois kisasta, koska sitten ei ole mitään järkeä. Pitää nyt vaan hyväksyä, että Ferrarilla on ollut vaikea starttikaudella. Missä mun pase? Onks tää 105? Onks tää 110 vähän too much for me? Saattaa olla, että vähän pikkasen liian iso vaikeustaso. Mut en mä tiedä, alku oli kyllä ihan ok menoa. Joo, kyllä mä vähän liian paljon jäänyt. Mulla on vielä mediumit ja Antonelle softit. Tää niinku kuvaa aika hyvin, että Mersu, Ferrari yhtä nopea auto. Niin mä oon jäänyt Antonelle uusilla hardeilla jo 2 sekuntia. Ja mulla on mediumit, niin ei tää niinku... Mä en tiedä sit missä se pitäis olla, koska... Mulla oli se 105 siinä praktisessa, niin se tuntui sit vähän liian. Tai ainakin praktisen perusteella se oli sit liian helppo, et missä se taso sit olis. 107, ehkä 108 taso. Mieluummin ehkä vähän helpompi kuin liian vaikea, koska sit se menee tähän, että mun pitää niinku keskittyä ihan saakeliin, että mä pysyn perässä ja sit selostus vähän niinku loppuun. Tää on kyllä, täytyy sanoa, että NRissä on paljon helpompi niinku puhua ja selostaa samaan aikaan, kun sä teet niinku pelaat. Tää formula on vähän tämmönen... Menee kyllä ihan absoluuttinen määrä fokusta, jos haluat olla niinku maksimi nopea. Ei jumala, no niin. Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us. Now look, I've put a new strategy option for you in the MFD. So Ai. Italia heitetään käsi ylös. Kuka tää kuski on? Copy that. Katastrofi. Teammate status. Right, the gap to the teammate ahead of us, 28.0 seconds. And the time last lap, 1 minute 20.5. Voi tapahtua parhaimmillakin kuskeille, kyllä. Ai. Are you okay? That was a nasty hit. Turn the engine off and wait for the marshals. Okei, se meni fokuksen piikki. Ei me nyt mitään flashbackia paineta. Ei jumalauta. No hei. Tätä sattuu. Otettiin paljon oppeja ekasta kisaviikonlopusta matkaa. Fanit on pettyneitä, talli on pettyneitä, mones Hamilton oli. Red Bull juhlii. Onneksi tuolla nyt ei ollut mitään väliä, koska tässä kisassa muutenkin niin eihän me nyt oltais päästy. Niinku realistisesti, niin eihän meillä olisi ollut chanceja tossa. Tossa niinku esimerkiksi pisteille enää, et ei mitään, kävely jahdille ottaa easy, just näin. Verstappen. Tää on huikeen starti. Paljon AI. 110 oli AI äsken. Maksimis. Liian korkea. Kyllä se pitää ainakin parilla laskea seuraava. Mä voisin vaikka kokeilla sitä 107. Mut hei! Sarjan pääidea Hamiltonille mestaruus. Hamilton oli kuitenkin 5. Eli Hamilton saa aika hyvin tuossa kisassa parannettua kuitenkin. Hatchar pelasi itsensä pisteille vielä. Miten toi on mahdollista? Sääli kyllä se eka siipirikko. Siitähän tää homma meni. Katsotaan vielä tallipisteet, mikä McLaren johtaa, Red Bull 2, Williams 3. Ollaan 5. Mutta tulokas kuski ensimmäinen kisa. Toi päänpyörittely on vähän sama fiilis, mikä mulla on tällä hetkellä, mutta otettiin opit. Ja kiva päästä, toi oli kuitenkin ensimmäinen kisa, mitä mä pelaan tässä formulassa, niin tos nyt on suunta vaan ylöspäin. Joku 107, niin mä luulen just jotain tämmöstä. Toi kertoo aika paljon, kun me tultiin niinku, Antonelli tuli sieltä varikolta. En mä nyt parhaita kierroksia ajanut, mutta silti niinku Antonelli sai muhun jonkun sekunnin niinku 2-3 kierroksessa, niin ei se kyllä pitäisi niin olla. Noniin, no mut hei, siinä oli ensimmäinen kisa. Mä jätän nyt liven tähän, jatketaan tätä. Jos te tykkäätte tästä, mä laitan tämän kanssa YouTubeen, kattoo vähän kuinka paljon jengi dikkaa, niin jatketaan ensi viikolla sitten. Mut jos tää on tämmönen, että mieluummin kattoo sitä vaikka NRiä, niin sit pelataan huttiin, mutta ainakin täällä on hyvin jengi, yli 100 tyyppiä kattoo, upea nähdä ja tää on itellekin vähän hauskaa niinku kesällä just iso formulafani kun on, niin pelaa jotain muutkin välillä kuin sitä NRiä.